testissä trapperimönkiä, eli kaveri onkin auraanut tänne jäärattaa. Onko tässä neliveto päällä vai takaveto päällä? Eli tämmönen takavetomönkkeri on kyllä aika mukava vetää. Oho. Niin joo, tässä on tosiaan aika huonot renkaat, niin varovainen saa olla. En oo trapperillakaan pitkään aikaan ajanut. Varsinkaan tämmöisellä uudemmalla. Mullahan oli joskus aikanaan. Oho. Nyt spinnattiin. Mullahan oli joskus aikanaan semmonen 50 vai mikä se oli, UTV. Mutta eihän sitä ollut pitkä aikaa. Mitä mä olen 16-17, kun mulla se oli. Ja CM-muoton mönkkäreitä on tullut aika paljon koajattua, kuten yhteistyötä maahantujen kanssa. Mutta kyllä mä oon välillä kokeillut kavereiden just näitä. Mitä no, tää on ensimmäinen trapperi, mitä on ikinä kokeillut, muistaakseni alkaan mitään muuta. Että Polarista ja Canamia on tullut ajettua ja sillä lailla. Kai tääkin on ihan toimiva mönkkäri, vaikka välillä onkin ollut vähän jotain. Mä en tiedä, onko tästä kun 3 kahvanlämpärit hajonnut vai monetko niitä oli mennyt rikki, mutta aika paljon. Ja mönkkärillä on kiva tällaista pientä sladia. Ei näytä videolla varmaan miltään, kun varmasti saa mennä, että ei spinnaa, koska on aika huonot renkaat tässä vehkeessä. Vedetään tosta neliveto päälle. Eli mönkkärit on kyllä sillain kivoja, kun näillä pystyy auraa just jäärataa ja näin. Tarvittiin tarkistaa, että kamerakin on vielä päällä. Sen kanssa meillä on joskus ollut vähän ongelmia täällä tänään ainakin. On hyviä hommia. Tossa on joku pomppu. Ui. On kyllä kiva tämmönen, että vähän on vielä lunta jäällä, mutta ei kovin paljon. Vähän puutuu. Tossa on ainakin lunta aika paljon. Ja ei ollutkaan. Aamulla olisi ollut hankikanta. Silloin voisi olla aika hauskaa vetää tällä vehkeellä. Tonninen moottori kun olisi, niin voisi vetää sellaista nelivetosladia. Ihan hauska. Hauskat kyllä mönkijät on työajoneuvoja kuitenkin. Ei tää nyt ehkä ihan ton 500 sen jälkeen tunnu niin kauhean tykiltä, mutta... Siis tää on oikeesti hauska, kun ihan niinku 20 km/h tällaista sladia voi vetää. Ja sitten tohon niin tosta jarrua vaan ja noin. Kaukaa jos kuvais ja nopeuttais tätä videoa, niin näyttäis varmaan aika paljon siistimältä. Oho, tää on penkkaan kiinni. Kyllä, tää taitaa tossa kuskin auttia 500-sesta EX:stä. Tällä kaverin mönkkärillä ja hän sitten vetää tuolla mun 500-sella. Se on oikeasti tosi hyvä pyörä. Ajaa toi 500-nen meinaa äärimmäisen ketterä, mutta siis tääkin on ihan tämmönen perus mönkkärin tuntune. Aika tehokas ohjausteostin tässä on, että tää jotenkin tuntuu todella hassulta tää ohjaus. Tai siis sillain, että on niinku kevyt. Ehkä jopa vähän tunnaton, kun miettii, että tää on nelivetoinen mönkiä. Toki nyt on vaan takaveto päällä, niin on ehkä vähän kevyemmän tuntunen se ohjaus. Mutta joo, näillä renkailla saa olla kyllä varovainen, ettei tätä spinnaa tätä vehjettä. Tällainen cross-kartti kun olis. Tai UTV, niin... Varovainen saa olla. On hauska peli ja muljun tarrakin, se on oikee.